Moikka moi YouTube, tänään me kuvataan Craftopia. Mä oon aloittelija. Tää on mun eka video. Niin, että mä toivoisin paljon, että te menisitte tähän Ronny-maahan ja tekisitte mulle subbaajia. Tässä maassa nimeltä Comet Souls. Tämmöinen vaan. Niin tulkaa siihen, niin tulee jossain vaiheessa, jos mulla on 200 subaajaa, niin tulee Craftopiassa giveaway. Mä giveaway mun tavaroita. Ja näin. Ja mun kanssa kuvaa tätä David eli Jonne 400. Moi, mä aion tehdä myös. Ja muistakaa, Sori. Ota vaan. Sä menee omaksi. Joo. Mutta älä tätä. Mä kerron teille yhden jutun. Mä laitan mun videon tuon alas. Davidin kanavan nimen. Ja menkää tilaa se. Me oltais niin onnellisia Davidin kanssa. Joo. Ja sitten mä näytän teille Davidin maali tää Ronny, jop. Sitten minkä mä oon Study 56. Se on mun kaverimaa. Se tekee giveawayta aika usein, joten kannattaa mennä sinne. Mutta taitaa olla logi tänään. Logipäivä. Joten tästä olisi ollut nyt kaikki. Mutta tää oli mun aloitteluvideo. Mä kerroin teille kaikki nämä. Mutta moikka moi YouTube, tää tässä on ollut tässä. Heippa!